mulla oli kuumettaa, mutta sitten se alkoi kuume vähän hellittämään ja sieltä sitten lähti muuta meidän divisioonan porukolta monta rykmenttiä lähti. JR-33 ja JR-12 lähtivät menemään tuonne niin Lepoon mukaan, mutta niin eihän ne mennyt lepäämään, kun menivät tuonne Kiestinkiin meni JR-12 ohtia ja jää niitä vielä jonkun verran siitä Permaslinjaan, jotka ottivat meitä linjat. Sitten niin JR-33 meni Ristijärvelle ja sieltä Kajaaniin. Ja Kajaanissahan ne sitten hyökkyvät viinakaupassa ja ottivat omin päin viinaa. Niin 42 talvena siirrettiin meidän pataljoonasta nuoremmat miehet rajajääkäriin. Se muutotti meidän ensikomppaniasta rajajääkärin rungon ja Petterinen tuli komentajaksi. Ja 12 syntyneet ja sitä nuoremmat kaikki siirrettiin ja meitä jäi niitä vain 9, 10 ja 11 syntyneet ja sitä joitakin nuoria miehiä jäi meidän pataljoonaan. Ja me oltiin sitten niin siinä koko kevät talvi ja sitten kesää vielä oltiin siinä niin Tunsanjoki varressa. Saksalaiset otti meiltä niin tuon Voitatunturi ja ne sieltä ne kenttävartioalueet, niin me oltiin Tunsanjoki varressa ja siitä meitä sitten siirrettiin tuonne niin Könkään kylään nimiseen kylään. Meillä piti käydä etukäteen sinne jo linjat vetämässä, kirkasjohtolinjoja vetämässä ja sinne sitten niin laitettiin kämppiä ja asuva alue Könkään kyläksi sitä nimitettiin. Vuorikylästä itään päin. Mutta siitä sitten niin tuo toinen komppania siirrettiin lähelle tuota Tuntsan kylä. Ja siellä oli ennemmin ollut ensikomppanian miehiä ja se sieltä siirrettiin pois. Ja siellä oli joitain noita hirsitaloja, joihin se toinen komppania pääsi sinne majoittimaan. Ja meille sitten viestimiehille käskettiin linja vettää sinne, puhelinlinja. Mehän lähdettiin vetämään sitten, hevonen oli matkassa ja oltiin välillä peltolla aina öitä ja oli pakkanen kova ja se kyllä paleli siellä peltossa, mutta niin. Sitten päästiin sinne Tuntsankylän laitaan. Saksalaiset sinne toivat sitten, niin miten liet tuoneet ison hammeen punaviiniä ja sitä kun ne komppanian miehet tuovat, kaikki olivat päässä kyllä jo sanan saakka ja on meidänkin porukassa. Ja meillä oli päässäänkä viestimiehiä, mutta kun meillä ei ollut minkäänlaista asentaa, mutta se temptä ja pakkanen kova, niin me ruvettiin kämpän tekoon. Punaviinin voimasta tehtiin 4 päivässä tehtiin kämppä ja havuista katto pantiin ja laatiolle sitten niin turpeita ja kaikkea semmoista. Ja siitä tuli lämmin kämppä, mutta raskaan se tullaan se luvi katolla, kun se kuumutettiin ja vettä valuttiin panna laipioon semmoiset tervapahvit, että ei päälle tipu vettä, kun tahtoi tipahella. Mutta ei siellä kauamme oltu joku, olisiko kuukausi oltu siellä Tuntsankylässä. Sitten me toinen komppania siirtyi sitten niin Vesijärven lähelle ja me sitten sinne niin siirtyi viesti. Meillä oli sitten vain keskusosa viestimiehille ja sitten te pahviteltta, vaan me ruvettiin sitten niin teltan ympärille kuokkimaan turpeita ja Löytövarran Kalle eli Kellisalmen Kallelle kehuttiin vielä, että sinä se on hyvä kuokkia ja sehän loi lumeen ja kuokki kunstaa. Ja tehtiin niin visu teltta, että niin ei tarvinnut tulta pitää yölläkään, kun meitä oli oliko meillä puoli viestiryhmää ja sitten radiomiehiä 2 vai 3 radioa. Ja siinä lähellä oli toisen komppanian Rautamo ja turpeinen ja niillä oli oikein hatara pahviteltta, ei ollut mitenkään lämmitetty ja niillä kävi kateeksi ja tulivat ehdät, että ajaa pois sitä teltasta ja he tullut, vaan eihän me lähetty. Niin sitten meidän
asiat, että he panevat pakoon. Kun on upseeria ja komentaa vaan meitä, ei auta. Ja no ei täällä tarvitakaan viestimiehiä, niin minä kävin sitten niille teltan luona puhelinta mukaan kahtelemassa ja tein puhelimeen semmoisen vian, että ne ei sillä päästeet mihinkään. Ja sitten se siellä kopisteli ja iskivät sitä, vaan eihän se tullut. Se piti nöyrtyä meihin ja minä kävin sitten sen puhelimen laittamassa, että se vesi kunnossa. Mutta sitten kun kevät alkoi tulla, niin minähän silloin ahkerasti metsästin. Minähän sain muun muassa silloin talvella tuon peura. Sitä me keitettiin ja syötiin. Ja sitten keväällä ongittiin ahvenia paljon. Ja sieltä meidät siirrettiin sitten sinne pataljonaan paikalle Könkään kylään. Ja kun minä silloin talvella sain tommosen venäläinen koira tuli siellä itekseen minun perään ja minä sen otin ja pidin siellä Tunsan kylän kenttävartiosta ja sitten minä sen keväällä kun tuli Könkään kylään, niin sieltä sitten tuo joku mies, mikä en muista sen nimeä enää, niin se vei sen koiran sitten, kun Salutti Artturi ja Ukari oli toinen kaveri, ja mehän ammuttiin kerran porollisen, nyt en muista sitä nimeä. Niin se nehän saivat hirviä, se oli hyvä hirvikoira, ja olivat 4-5 hirveä hangen aikana ampuvat sille. Ja minä kun sitten niin olin siinä pataljoonassa, niin Kinimatin kanssa käytiin sitten niin siellä Lampilla ongella ja tultiin sieltä, niin eipä me saatu mitään, mistä sitä Kutsanjoista luettiin kokeilemaan lautamista, kun oli vielä jäässä, niin harriat vesi lähtemään ja mehän saatiin hirveän paljon isoja harria. Sitten se tuli ongista joita. Siellä oli onkijoita ja tupsaamassa. Aina jonkun verran joku sai ja me tuolattiin monta ampumatarvisen laatikkoa. Ja sitten tuli minulle tuo niin maatalouslovalle. Ja minä vien sen koiran kotiin, vaan se oli se Kokko Hermannihan, se oli se mies, niin sepä varasti sen koiran piiloon, minä en saanutkaan sitä maksaa. Ja se on kuulemma Saajaläkeen veli on nähnyt sen koiran niin siellä, niin sen kotona se Kokko Hermannin kotona, ja on käynyt monta hirveä sillä ampunut. Kyllä mulla kävi viaksi. Se kun oli muuten niin vähän sen roska se Kokko Hermanni. Ja siellä sitten, niin minä olin niin kauan maatalouslomalla, että pataljona sieltä lähti pois ja oli mennyt tuonne